tuli seis! Valtion riima, tuli seis! Lääkintämies! Medic! Muuhun osu. Muuhunkin osu. Ai. Selkään. Siihen matalaksi. Ah. Lääkintämies, tänne! Shokki tuli, ei tajunnut mitään. Korjaa. Heal me. Heal me. Heal me. Oh, that feels so good. Thank you, sir. Alm. Oh! Mua sun jalka! Medic! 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 Morfiini. Vie se alas. Alfa. Kyllä. Saanko laittaa morfiinin? Laita morfiin kaikki. Morfiinia! Ai! Ai! On paikka. Ai! Lääkintämies! Ai! Tuli seis! Lekä siis vaan pöhönäs. Se on pöhönäs. Kerro viimeisen kerran meille pornotarina. Näyttäkää siihen alas. Skoda! Tuli alas. Puruiset tullasit. Matalaksi siihen. Alfa toimintaohje. Hämätään. Sieltä on kukas hyvä, se voi antaa poikien kuvata. Vertahan ne haluu. Hommaansa sai. Verta kuitenkin. On kalliita yksityiskouluja, mutta ei niistä ollut kyllä mitään hyötyä. Asiakas on ottaa tämä. Ai taas on sun jalka! Jalkasta tulee näkymätöntä verta! Aivan helvetisti! Taas sitä vitun morfiinia! Kiitos. Ai! Näkymätöntä verta! Näkymätöntä verta! Näkymätöntä verta! Ja tuohon suuntaan liikkeelle. Mennään!